nyt ne tuli sit. Kaasat vai? No niin, täytyy ajaa nyt tuota toista. Toi oli kaasi. Niin olikin mä näin. Antaako enää ajaa? Ei. Mä nyt kerran täällä käyntiin lopetetaan, kun soittaa muuten vittu poliisi. Oi vitun kaasasta, vittu! Mitäs mitä minne tää on tuohon parkkiin vaan? Menetään tonne taakse. Joo. Tuohon noitten väliin. Ei siihen kyllä mahu. Ei mahukko. Mahtuu, kun menet kattoo, ettei jos... Mä menen. Vieläkö? Osuuko? Kaasinen haistaa vitun. Ja kaasinen haistaa vitun. Niin tulee avaimella varmaan mitä tarvitse tehdä. Otas mä otan tästä näin. Se kamera on vielä päällä. Aivan.